Tärkeiden tiedostojen pitkäaikainen säilyttäminen ei ole helppoa. Laitteet, mille tietoa tallennetaan, nimittäin eivät kestä ikuisesti ja ajan hammas nakertaa bitit digitaivaan sen yllättävän nopeasti. Jokaisessa tallennusratkaisussa, minne pystyt laittamaan tiedostoja, on omia hyviä ja huonoja puolia. Käydään tänään läpi muutamia vaihtoehtoja, minne tiedostoja voisi tallentaa pidempiaikaista säilytystä varten. Keskitymme tässä nyt vain kotikäyttäjille käytännöllisiin ratkaisuihin, emmekä esimerkiksi teollisiin vaihtoehtoihin. Lähdetään liikkeelle perinteisesti. Yksi vaihtoehto on tallentaa tiedostoja perinteiselle mekaaniselle kiintolevylle, eli niin sanotulle HDD-levylle. Sellaisella, mitä tietokoneen sisältä löytyi pääasiassa tallennuspaikkana vuosikausia, ja jotka ovat hitaasti alkaneet korvautua uudemmilla SSD-levyillä nykytietokoneissa. Näiden toimintaan kannattaa perehtyä, sillä ne ovat kenties yksi kotikäyttöön soveltuvia pitkäaikaisia tallennusvälineitä. Kovalevyjä saa ulkoisina USB-kovalevyinä tai sisäisinä, joiden käyttö vaatii tietokoneen sisään asentamisen tai erillisen adapterin. Miten tällainen levy sitten toimii? Yksinkertaistettuna mekaaninen kovalevy on kuin pikkiriikkinen vinyylilevy, joka pyörii hurjaa vauhtia. Pieni lukupää liikkuu levyn pinnan yläpuolella lukien ja kirjoittain tietoa magneettisille pinnotteille. Juuri tämä mekaaninen toiminta tekee näistä levyistä pitkällä aikavälillä myös herkempiä vioille silloin kun levy on aktiivisessa käytössä. Kovalevyn elinikä onkin tyypillisesti 3-5 vuotta aktiivista käyttöä. Mutta entäpä jos käyttö ei olekaan aktiivista? Jos tallennat tiedostot kovalevyyn, laitat kovalevyn sitten säilytykseen, perinteinen kovalevy on yllättävän kestävä. Jos se ei altistu kosteudelle, merkittäville lämpötilavaihteluille tai voimakkaalle magneettikentille, data voi säilyä sellaisella erittäin pitkiä aikoja. Siinäkin tapauksessa, että kovalevyn mekanismit tai elektroniikka vioittuu, sen magneettiset levyt voidaan spesialistin toimista siirtää toiseen kovalevyyn ja data saada pelastettua. Perinteiset HDD-levyt ovat nykyään enimmäkseen käytössä ulkoisissa erittäin suurissa kovalevyissä. Muut kovalevyt tänä päivänä tapaavat olla SSD-leviä. Nämä huippunopeat SSD-tyyppiset tallennusvälineet hyödyntävät flash-muistia ja tarjoavat perinteisiä kiintolevyjä huomattavasti nopeamman käyttökokemuksen. Mutta onko SSD oikea valinta pitkäaikaiseen tallennukseen? SSD-levyt toimivat kuin valtavat USB-muistitikut. Niissä ei ole liikkuvia osia, vaan tieto tallennetaan mikropiireille. Tämä tekee niistä erittäin nopeita ja kestäviä fyysisille rasituksille. Lisäksi niiden käyttö aika aktiivisessa käytössä voi olla hd levyä parempi tai huonompi. SSD-levyt nimittäin sisältävät yhden ison ongelman. Niihin voi kirjoittaa dataa vai rajoitetun määrän kertoja. Kun tiettyyn osaan levyä on kirjoitettu riittävän usein dataa, se käytännössä hajoaa ja levy jättää sen kohdan pois käytöstä. Vähän vähältä kun levyä käytetään, sen laatu heikkenee, kunnes se on lopulta käyttökelvoton. Miten nopeasti tämä tapahtuu, riippuu käytön määrässä. Päivittäisessä peruskäytössä tämä voi helposti viedä vuosia, mutta raskaassa käytössä SSD-levy voi tuhoutua paljon nopeammin. SSD-levyllä tämä ei myöskään ole jotain, mikä tapahtuu ehkä, vaan joka ikinen SSD-levy menettää kapasiteettiaan tällä tavalla. Kysymys tuhoutumisesta ei olekaan nyt siitä, tapahtuuko se, vaan kuinka nopeasti se tapahtuu. Kuitenkin, koska SSD-levyissä ei ole liikkuvia osia, ne ovat vähemmän herkkiä fyysisille hajoamisille kuin nämä vanhat HDD-levyt. Esimerkiksi läppäriä kun liikutellaan, se kova levykin liikkuu tietysti siinä mukana. Tällainen ei juuri vaikuta SSD-levyyn, mutta HDD-levy voi vaikuttaa. Jos esimerkiksi tietokone on käynnissä silloin kun sitä liikutetaan ja tekee lukuoperaatiota, HDD-levy voi vioittua siinä missä SSD-levy ei juuri sitä välitä, ellei nyt oikein kovasti läppäriä ravistele. Liikuttamista puheen olen. Liikutun muuten kovasti, jos muistat tykätä tästä videosta. Jokainen tykkäys ottaa kanavaani kasvamaan ja arvostan jo kaikista sellaista. Mutta sitten yksi merkittävin ongelma, miksi SSD-levy ei ole hyvä paikka tallentaa tiedostoja pitkäaikaisesti. Ne on pakko pitää kiinni virrassa. Tämä altistaa ne ongelmille, kuten jos levy on kiinni tietokoneessa ja haittasovellus iskee koneeseen, se pääsee käsiksi turvakopiot sisältämään SSD-levyys ja pystyy tärvellä tai kryptata sen sisällä. Mutta irrottaminen virrasta ja säilytyskaapin pohjalla ei niiden kanssa ole vaan vaihtoehto. Virrasta irrotettuna SSD-levyt eivät nimittäin ole lainkaan luotettavia tallennusvälineitä. SSD-levy, joka ei ole kytkettynä virtaan, alkaa menettämään dataa jossain tapauksessa jopa vuoden sisällä. Jotkut valmistajat lupaavat pidempiä elinikkiä, 2-5 vuotta tai joissain tapauksissa jopa 15-20 vuotta. Jos pitkäaikaista tallennusta harkitsee SSD-levylle, kannattaa selvittää, sopiiko levy siihen ylipäätänsä. On hyvä myös huomauttaa, että tiedostojen palauttaminen viottuneelta SSD-levyltä ei ole helppoa. HDD-levyn kanssa tarvitaan asiantuntija toki, mutta myös asiantuntijoille SSD-levyt ovat paljon haastavampia laitteita, kun levy vikaantuu. Tallennuskäytössä SSD-levyn eduksi voidaan laskea nopeus tiedostojen tallentamisessa ja lukemisessa, mutta pieni koko on taas merkittävä haittapuoli verrattuna HDD-levyihin. Seuraavana ovat kompaktit taskuun suojattavat USB-muistitikut. Ne ovat muodostuneet käytännössä synonyymiksi siirrettävälle tiedon tallennukselle. Mutta onko ne tarpeeksi toimintavarmoja pitkäaikaiseen arkistointiin? Entäs digikameroista tutut SD-muistikortit ja vastaavat? No USB-muistitikut ja SD-kortit hyödyntävät hyvin samantapaista flash-teknologiaa kuin SSD-levyt, vain huomattavasti pienemmässä ja siirrettävämmässä muodossa. Tieto on nopeasti saatavilla ja liittämällä tikku mihin tahansa USB-porttia tukevaan laitteeseen tai muistikotin päästään käsiksi niihin tietoihin. Hyviä puolia näissä toki on useita. Yksi siitä on, että ne ovat edullisia. Muistikortit ja no USB-muistitikut on todella halpoja, ja muutamilla euroilla saa tikkuja, ja mille mahtuu gigatavuittaa dataa. Toinen hieno just on pieni ja siirrettävyys. Tikut kulkee helposti mukana, ja voidaan saada jopa avaimen perään kiinni. Näitä on sen takia helppo varastoida, ne eivät vie tilaa lainkaan. Sitten on ne huonot puolet ja niistä pahin on kestävyys. Muistitikut voivat vääntyä, kastua, hajota muuten ja fyysinen herkkyys tekee niistä alttiita vioille. Lisäksi niiden liittimet voivat ajan myötä kulua. Ne ovat myös elektroniikkaa ja kun elektroniikka hapettuu, se menee myös pilalle ihan ajan hampaan puraisusta. Myös flash-muistilla on rajallinen kestävyys, joka tulee rajatusta määrästä kirjoituskertoja, joten jatkuvassa käytössä oleva tämmöinen turvakopiotikku voi heikentyä ja sitten lopulta hajota. Lisäksi tieto voi kadota, jos pitkään käyttämätöntä tikkua ei liitetä virtaan, sama juttu kuin on SSD-levyjen kanssa. usb muistitukut eivät olekaan suositeltavia pitkäaikaiseen arkistointiin. Fyysinen herkkyys ja rajallinen käyttö eikä tekee niistä epäluotettavan valinnan tärkeän tiedon säilytykseen, ja sama koskee muistikortteja. CD- ja DVD-levyt voi herättää nostalgisia tunteita monissa, mutta ovatko ne varten otettava vaihtoehto tallennukseen pitkäaikaisemmin? Entäpä Blu-ray-levyt? Tällaiset optiset levyt käyttävät tallennukseen laservaloa. Erikoispinnotteille poltetaan muoviseen levyyn datan käytännössä sarjana pieniä kuoppia, jotka erotellaan lukemisen aikana toisistaan. Tämä on tietysti raaka yksinkertaistus, mutta emme halua mennä tämän syvemmälle teknologiaan. Isoin etu näissä optisissa levyissä on edullisuus. Tyhjät levyt eivät tule erityisen kalliita hankittavia. Toki moderneissa tietokoneissa ei enää ole erillisiä levyasemia, mutta ulkoiset asemat ovat edullisia ja helposti saatavilla. Levylle ei yleensä myöskään tehdä muutoksia. Toki on myös levyjä, joiden dataa voidaan kirjoittaa uudestaan, mutta niiden elinkaaret ovat rajoitettuja. Sääntönä DVD tai CD-levy täytetään datalla kerran ja dataa ei muokata, sitä voidaan vain lukea. Luonnollisesti tallennuskapasiteetissa on eroa, CD-levy ei pysty tallentamaan paljoakaan, mutta DVD tai Blu-ray pystyy. Ison heikkyys näissä voi olla datan säilyvyys. Valtaosa semmoisista levyistä, mitkä voit kotona poltella, eivät kestä kovin pitkään. Heikommat saattavat alkaa menettämään dataa jopa vuoden jälkeen, erityistyslevyjä varastoidaan huonosti. Esimerkiksi aurinkoisessa paikassa säilytetty CD-levy alkaa menettää dataansa kuukausissa. Levyistä löytyy arkistointikäyttöön tarkoitettuja levyjä, joille luvataan oikein säilytettyä jopa vuosisadan ikää. Tämä kannattaa tarkistaa tyhjiä levyjä ostettaessa. Tässä vaiheessa voi tietysti alkaa ihmetyttää, että jos levyjen kesto on noin hieno, miten esimerkiksi musiikki-CD-90-luvulta ovat käytännössä kaikki vieläkin käyttökelpoisia, jos niitä ei ole naarmuttanut piloille. Ero on nimenomaan massatuotetuissa levyissä ja kotona poltetuista. Kotipolttoisten levyjen tekniikka ei nimittäin ole samalla tavalla kestävää kuin massatuotettujen levyjen oli. Olemassa on muuten myös erityinen M-disk, eli Millennial Disc formaatti. Nimensä mukaisesti niiden pitäisi kestää jopa vuosituhannen mittainen ajanjakso, jos levyä säilytetään asianmukaisesti. Sitten mennään pilveen. Pilvitallennuspalvelut kuten Google Drive tai OneDrive tai Dropbox ovat muuttaneet tapaamme säilyttää tiedostoja, mutta ovatko ne turvallisia ja luotettavia, jos haluamme pitää tallessa tärkeitä valokuvia, dokumentteja tai projekteja vuosien ajan? Pilvitallennuksessaan tiedostot siirretään netin yli suurten palveluntarjoajien ylläpitämille palvelimille, ei omalle kotitietokoneellesi. Ne ovat sen jälkeen käytettävissä periaatteessa mistä vain laitteelle, jolla on nettiyhteys. Pilvipalveluiden hyödyt moninaisia. Ennenkin pilvipalvelut tuo tiedostot mukaan minne vain. Tarvitset yleisesti vain nettiselaimia laitteesi, sovelluksen ja sillä pääset tiedostoihin käsiksi. Pääsytiedostoihin on erittäin helppoa ja vaivatonta. Mitään laitteita ei tarvitse kytkeä tai irrotella. Sitten on redundanssi. Suuret pilvipalvelut tekevät tiedostoistasi useita kopioita eri datacentereihin, eli vaikka yksi palvelunkeskus kokisi tulipalon tai muun katastrofin, tietosi todennäköisesti eivät häviä. Ja kiitos sen, että varmuuskopiot on tallennettu jonnekin muualle kuin omaan kotisi. Jos laitteellesi tapahtuu jotain, tietosi ovat turvassa. Tämä riippumatta siitä, että menetitkö laitteesi varkaudelle, tulipalolle tai rikkoutumiselle. Kun tiedostot on tallennettu fyysisesti eri paikkaan kuin missä tietokoneesi on, vähentää se riskiä tiedostojen menettämiselle monessakin skenaariossa, missä kaikki pilvipalveluja ennen kuvatut menetelmät epäonnistuisivat. Ulkoinen kovalevy tai vaikka m levy molemmat tuhoutuisivat ihan yhtä hyvin, jos tulipalo syttyy. Pilvi taas ei pala. Sitten ehkä tärkein. Pilvipalvelussa tiedosto voi selvitä hengissä teoriassa ikuisesti. Laitteiston kunnosta, minne tiedostot tallennetaan, huolehditaan aivan eri tavalla kuin yksityiskäytössä, ja jos pilvipalvelua ei ajeta alas, tiedostot eivät periaatteessa katoa koskaan. Huonojakin puolia on, yksi niistä on kuukausimaksut. Ilmaistilaa pilvipalveluissa yleensä on aika rajoitetusti, ja suuremmat tallennusmäärät vaativat jatkuvaa kuukausimaksua. Toinen on myös ilmiselvä, ja se on nettiyhteyden tarve. Tiedostojen pääsy ilman toimivaa nettiyhteyttä on mahdotonta pilvipalveluissa on toki omia tietoturvariskejä, mitä muissa ei ole. pilvipalvelut toki pyrkivät var pitämään tietosi turvassa, mutta hakkeroinnin riski on erityisesti olemassa, erityisesti jos käyttäjä ei ole tarkka salasanojensa kanssa. pilvipalvelut ovat kohtuullisen turvallinen valinta pitkäaikaiseen tallentamiseen. Tiedostoihin pääsee käsiksi vuosiinkin päästä, kunhan maksaa kuukausimaksun ja palvelun tarjoaja pysyy toiminnassa. Tietoturvasta huolehtiminen ja mahdollisesti tärkeimpien tiedostojen tallennus monessa eri paikassa lisää turvallisuutta. Lopulta itse valitsisin jonkinnäköisen hybridistrategian. Pitkäaikaisselitystä varten ulkoinen HDD-kovalevy, joka ei ole kytketty virtaan, tai joukko DVD- ja Blu-ray-levyjä, joiden sisältöä ei muuteta. Nämä säilytetään sopivassa lämpötilassa poissa auringonvalosta. Nämä varmuuskopiot voidaan sitten päivittää kerran tai pari vuodessa. Lisävarmuutta kovalevyä käytettäessä saa hankkimalla kaksi erillistä kovalevyä, ja joka toinen vuosi päivitetään uudet tiedostot toiselle levylle ja joka toinen toiselle levylle. Näin jos yksi levyistä pettää tai esimerkiksi kryptausvirus tuhoaa sen tiedot, ei menetetä myös aiempia turvakopioita. Optisia levyjä käytettäessä aiempia levyjä ei päivitetä, vaan kun teet turvakopiot, se tehdään aina uudelle levylle, joka lisätään arkistoon aikaisempien rinnalle. Eli esimerkiksi viime vuoden kaveriksi tekisin tänä vuonna uuden varmuuskopiolevyn. Jossain vaiheessa vanhimpia varmuuskopioita voi myös lähteä hävittämään, koska uudemmilla levyillä on yleensä niitä samoja tietoja. Pysyvästi säilytettäviä tiedostoja varten voisi hankkia myös erillisiä pitkäaikaista kestoa mainostavia levyjä. Näitä ei toki päivitettäisi, vaan uusi levy luodaan aika ajoin ja sille lisätään sitten uusia tiedostoja ja unohdetaan. Tämän lisäksi pilvipalvelu käyttöön päivittäisen pääkopiointia varten. Tämä prosessi voi olla suht automaattinen, esimerkiksi se, että kaikki tärkeät tiedostot säilytetään jatkossa valmiiksi OneDriveissa tai Dropboxissa tai jossain vastaavassa. Mitä en tekisi, olisi säilyttäisi tiedostojeni muistitikuilla tai SSD-levyillä, jotka ovat irtonaisina, tai sitten edes kiinni koneessa. Molemmat näistä ovat kuitenkin haavoittuvaisia, ja tiedostojen perkaaminen niistä rikon sattuessa on erittäin haastavaa. Mutta toivottavasti tästä oli apua ja löysit tästä vinkkejä siihen, miten tietoja ja tiedostoja kannattaa säilyttää. Jos videosta oli apua, muista jakaa se eteenpäin, että muutkin saavat tiedostonsa luotettavalla tavalla turvan. Muista myös tilata kanavani, niin opit uusia asioita digitaalisista taidoista ja sen sellaisesta joka ikinen päivä. Me voi kiittää ja kuittaa.